Tervetuloa panostajan Q2-sijoittajaesityksen pariin. Minun nimeni on Tapio Tommila ja kanssani tässä katsauksessa on talous- ja rahoitusjohtaja Heikki Korelin. Hei kaikille. Käyn tuttuun tapaan alkuun läpi yleistä katsauskauden kehitystä ja merkittävimpiä tapahtumia, jonka jälkeen Heikki käy läpi kauden talouden kehityksen sekä näkymät. Aloitetaan katsauskauden läpikäynti. Tilikauden toisella vuosineljänneksellä Suomen talouden alavire jatkui odotetusti heijastuen sijoituskohteidemme kysyntätilanteisiin melko laajasti. Tämä näkyy suurimman sijoituskohteemme Granon liikevaihdon kehityksessä ja myös asiakkaiden varovaisuus hankintapäätösten osalta säilyi edelleen ja Oscar Softwaren ja Core HV:n kauppojen kotiutumisessa oli viivettä. Tilikauden toinen vuosineljännes jatkui siis aika pitkälle ensimmäisen vuosineljänneksen kaltaisessa toimintaympäristössä, emmekä vielä ole nähneet merkittäviä muutoksia lyhyen aikavälin markkinanäkymissä. Kokonaisuutena liikevaihto laski katsauskaudella noin 4% vertailukauteen nähden. Katsauskaudella kannattavuuskehitys oli liikevaihdon laskusta huolimatta positiivinen. Kannattavuutta tukevat toimet ovat edelleen painottuneet sijoituskohteissamme. Kannattavuuskehityksen kannalta selvä poikkeama oli Core HV:n heikko kehitys, kun asiakkaiden suunnitteluhankkeita siirtyi ennakoidusta myöhempään ajankohtaan, mikä johti heikompaan suunnitteluaktiviteettiin painaen kannattavuutta. Mutta tästäkin huolimatta kokonaisuuden kannattavuuskehitys oli siis positiivinen, kun Grano Hykka ja Oscar Software pystyivät osaltaan jokainen parantamaan vertailukaudesta. Yrityskauppamarkkinoilla aktiviteettitaso on hieman piristynyt rauhallisen ensimmäisen vuosineljänneksen jälkeen, mutta edelleen aktiviteettitaso on selvästi pidemmän aikavälin keskiarvon alapuolella. Olemme edelleen keskittyneet aktiiviseen omaan hankeviran luomiseen ja niistä aukeaviin keskusteluihin. Mennään sitten sijoituskohteisiin ja sijoituskohteiden statusten osalta. Emme tehneet muutoksia. Granossa saatiin katsauskaudella muutosneuvottelut päätökseen. Toteutettavilla rakenne- ja organisaatiomuutoksilla sekä muilla säästötoimilla arvioidaan saavutettavan noin 4,5 miljoonan euron vuotuiset kustannussäästöt. Täysmääräisesti säästötavoitteiden odotetaan toteutuvan tilikaudella 2025. Päätettyjen toimien toimeenpano on pitkällä ja etenee hyvin. Oscar Softwaren osalta jatkuvalaskutteinen ohjelmistoliikevaihto jatkoi kasvuaan pääasiassa nykyasiakaskannan kasvun kautta. Uusi asiakasmyynti on edelleen tahmea erityisesti suurempien kauppojen osalta asiakkaiden varovaisuuden vuoksi. Core HV:n osalta, kuten jo totesin, heikohko vuosineljännes suunnittelupalveluissa odotettua heikompi aktiviteettitaso uusien asiakasprojektien viivästymisestä johtuen. Tämä riittävän suunnitteluprojektikannan varmistaminen on yhtiössä tällä hetkellä keskeinen johtamisen prioriteetti. Core HV jatkoi omien tuotteiden kehitys- ja kaupallistamistoimia aktiivisesti. Sisäpaikannusratkaisun tuotelanseeraus tehtiin alan suurilla messuilla Saksassa ja kiinnostusta tuotteelle on kasvamassa määrin. Yhtiö keskittyy nyt sisäpaikannusteknologian osalta ensimmäisten referenssiasiakkuuksien saamiseen terveydenhuollon markkinoilta Yhdysvalloista. Toimijoilta, joilla on jo olemassa olevaa sisäpaikannukseen soveltuvaa infrastruktuuria. Tältä markkinalta Core HV:llä on jo ensimmäiset pilottitilaukset ja tällä hetkellä näkymämme on sellainen, että tavoittelemme ensimmäisiä merkittäviä tuotantotilauksia kuluvalla tilikaudella, mutta toimitusten arvioimme kuitenkin ajoittuvan pääasiassa vasta tilikauden 2025 puolelle. Hykka jatkoi katsauskaudella hyvää kannattavuuskehitystä tehden selvän kannattavuusparannuksen vertailukauteen. Ja vielä viidentenä Kukkuu ja Kukkuulla kysyntä markkinalla jatkunut edelleen heikkona ensimmäisen vuosineljänneksen tapaan. Mutta tässä katsauskauden pääkohdat ja mennään seuraavaksi talouden kehitykseen. Heikki, ole hyvä. Kiitos Tapio. Toisen kvartaalimme liikevaihto heikentyi
noin 4% suhteessa vertailukauteen asettuen 33,7 miljoonan euron tasolle. Liikevaihdon heikennystä oli 2 4 yhtiöstämme. Merkittävin liikevaihdon heikennys oli Granossa, jonka liikevaihto heikentyi noin 5% vertailukaudesta, ollen 26,5 miljoonaa euroa. Markkinoiden kysyntätilanne säilyi katsauskaudella melko haastavana. Talouden yleinen alavire heijastui edelleen katsauskaudella painetun viestinnän kysyntään. Liikevaihdon kehitys vertailukauteen nähden jatkui vahvana, erityisesti markkinointilogistiikan ja etikettiliiketoiminnan sekä kielipalveluiden osalta, kun taas rakentamisen painopalveluiden kysyntä jatkoi heikkona katsauskaudella. Oscar Softwarein osalta liikevaihto kasvoi 7% vertailukauden tasosta, ollen noin 3,1 miljoonaa euroa. Yleinen kysyntätilanne säilyy tyydyttävänä katsauskaudella, mutta asiakkaiden epävarmuus suurempien investointihankkeiden osalta jatkui, vaikuttaen etenkin uusasiakashankintaan. Kilpailutilanne on säilynyt edelleen paikoitellen kireänä. Yhtiön strategisena painopistealueena olevan jatkuvalaskutteisen ohjelmistoliikevaihdon kasvu jatkui odotusten mukaisena, mutta asiantuntijatyömyynnin kehitys säilyi katsauskaudella vaatimattomana. Yhtiössä jatketaan edelleen merkittäviä panostuksia suunnitellusti edenneeseen pilvipohjaisen liiketoiminta-alustan kehittämiseen. Core HV:n katsauskauden liikevaihto heikentyi 20% asettuen 1,8 miljoonaan euroon. Kuten Tapiokin mainitsi, asiakasprojektiaktiviteetti suunnittelupalveluissa oli katsauskaudella asiakkaiden suunnitteluhankkeiden siirtymisestä johtuen ennakoitua heikommalla tasolla. Suunnittelupalveluiden osalta kysyntätilanne säilyy tyydyttävänä, mutta investointipäätösten hitaus asiakkailla on jatkunut katsauskaudella. Suunnittelupalveluiden aktiivista myyntityötä on jatkettu ja tämän seurauksena tarjouskanta on pysynyt hyvällä tasolla. Hykkan katsauskauden liikevaihto oli 2,4 miljoonaa euroa ja kasvoi 11% vertailukauteen nähden. Liikevaihdon tuntuvaa kasvua vauhditti klinikkaliiketoiminnan parantuneet volyymit niin privaattiliiketoiminnassa kuin Helsingin kaupungin ostopalveluliiketoiminnassakin. Ohjelmistoliiketoiminnan osalta markkinatilanne on kiristynyt kotimaan hyvinvointialueiden kustannussäästöjen ja tehostamistoimien seurauksena. Kilpailutilanne on säilynyt kotimaassa erittäin kovana, mikä aiheuttaa merkittävää painetta hinnoittelulle. Ensimmäisellä vuosineljänneksellä aloitettu Hykkaflown tuotantokäyttö Ruotsissa Västernorrlandin alueen kanssa on edennyt suunnitellusti. Liikevoiton osalta toisen vuosineljänneksemme liikevoitto asettui noin 350 000 euron tasolle, jossa parannusta vertailukauteen oli noin 240 000 euroa. 3/4 sijoituskohteestamme paransi liikevoittoaan vertailukaudesta. Kohdeyhtiöistämme negatiivinen liikevoiton kehitys oli Core HV:llä, jonka liikevoitto laski merkittävästi vertailukaudesta, toteutuen noin 360 000 euroa tappiollisen. Liikevoiton heikentymisen taustalla oli ennakoitua heikommat käyttöasteet suunnitteluhankkeiden aloituksen viivästymisestä johtuen. Merkittävin parannus kannattavuudessa oli Oscar Softwareissa, jonka liikevoitto kasvoi noin 250 000 euroa vertailukaudesta, toteutuen noin 200 000 euron tasolla. Liikevoiton kasvun taustalla oli positiivinen liikevaihdon kehitys, joka oli seurausta jatkuvalaskutteisen ohjelmistoliiketoiminnan liikevaihdon kasvusta. Lisäksi poistojen taso laski suhteessa vertailukauteen. Muista kohdeyhtiöistämme liikevoitto vahvistui myös Granossa ja Hykkassa suhteessa vertailukauteen.
Granon osalta vertailukaudesta parantuneet myyntikatteet paikkasivat liikevaihdon laskua. Grano sai katsauskaudella maaliskuussa muutosneuvottelut päätökseen. Hykkassa liikevaihdon positiivinen kehitys ja klinikkaliiketoiminnan tuottavuuden lisäämiseen tähtäävät toimenpiteet tukivat liikevoiton kasvua vertailukaudesta. Liikevoitto kasvoi noin 150 000 euroa vertailukaudesta, toteutuen noin 190 000 euron tasolla. Katsotaan vielä loppuun lyhyen aikavälin markkinanäkymät. Pidämme Core HV:n, Oscar Softwaren, Hykkan ja Granon osalta lyhyen aikavälin kysyntätilanteen markkinanäkymämme tyydyttävällä tasolla. Kysyntätilanne sisältää edelleen epävarmuutta geopoliittisen ja makrotaloudellisen tilanteen mahdollisesti aiheuttamien vaikeasti ennakoitavien talousvaikutusten osalta. Epävarma inflaationäkymä ja yleinen talouden epävarmuus voivat vaikuttaa merkittävästi negatiivisesti kuluttajien ostovoimaan ja yritysten investointihalukkuuteen, mikä voi heikentää sijoituskohteidemme kysyntätilannetta esitetystä arviosta. Meidän puolestamme kiitokset kaikille mielenkiinnosta. Tulemme julkaisemaan kolmannen vuosineljänneksemme liiketoimintakatsauksen syyskuun alussa keskiviikkona 4.9.2024.